Joupa se joo. Oot pääsiäis pyhät lusittuna ja... Ai. Täynnä tarmoa uuteen viikkoon. Oli kyllä melko pitkällä vieterillä tänä aamuna lähtö. Nukkunut pyhän aika ajan tuossa. Oli niin huonot kelit, että ei tuota oikein. Oikein kiinnostanut tehdä mitään. Kelekalla kävi kuitenkin 60 kilometriä ajamassa. Ei, isoja liikkuja tullut tehty. Eilen kävin tota... No nyt sillä on taas joku hurja ohittaja. Eilen kävin kuitenkin Torniossa mutkaji. Sain tuota lahjakortin ostettua. Kahden vaiheella oli, että lähdenkö Ikeaan kävelemään vielä. Oli niin masentava keli, niin näyttänyt, no en kehtaa enää lisää masentaa meininkejä. Roikkuu tuo mikrofoni tuolla. Niin. Eipä siinä. Mukavaa se ottaa rennosti. Nythän se taas on, kuten maisemasta näkyy, niin melko kirkasta ja 17 astetta on pakkasta. Tulee nyt ohi sieltä, kun niin monta kertaa jo kurkkinuttu. Mikä ei ole niin hätäinen ihminen kuin aamuvuoroon menevä ihminen. Siellä toinen kuikonen. Varmasti näkee, niin ei kun ajetaan väärää kaistaa vaikka 2 kilometriä tuolla kärryn rinnalla ja eikä lähetä ohi ajaa. Nähtää tuolta suolta hakemaan pikkutukkia ja vihempi kuin pari kertaa ja sitten havuja rantaan päin. Siinä sitä on jo yhdelle päivälle. Työmiehen maanantaille, vaikka tiistai onkin. Aamu meni värkätessä tosiaan tuossa, kun en minä tiedä, oliko ne joku vesielemi tai jotain, johonin mennyt. En tiedä miten se on, mutta riteemi ei lähtenyt kääntymään. Ja joo. Sitä värkkäsin tuolla, eikö ensin kotipihalla, kotona ensin värkkäsin näin peltorien kanssa, kun meni tota... Täällä alkoi mennä niin kovaksi jo nämä pehmusteet tästä luureista, niin niitä aloin vaihtamaan, niin toinen, ei helvetti näytti, että ei saa paikalle. Varmaan 10 minuuttia värkkäsin sen kanssa, se ei napsahtanut niihin lukkoihin. Vaikka se ei ole kuin semmoinen kuin painaa paikalleen, mutta onko ne vähän muuttanut muotoa nuo luurit, niin ne on tullut eväslaukussa ja missä milloinkin on litistyksissä, niin tuota, se on vissiin tuo kuori painanut vähän kassaan ja sitten kun yrität oikean muotoisen tuon pehmikkeen siihen laittaa, niin se ei... Meivan kyllä se kun aikansa nikkutteli ja noitu sinne, niin meni paikalleen. Joo. No sitten hallille meni, niin ei alkanut riteemi kääntymään. Ja se teki viimeksikin silloin, kun minä pesin, niin sama homma. Se ei lähtenyt heti, vaan se silloin lähti, kun aika niin ruklasin laski ja nostin jousia ja teliä käytiin ilmassa ja virtoja pois. Ja
starttaali. No nyt se ei tänä aamuna lähtenyt ja minä tänä vittaa ei ole kuitenkin lähteä sitä hallilta ajamaan. No Pajalantielle pääsi sitten, tai käänsi Pajalantielle, niin se sitten sammui. Mikä lie ollut. Se teki se kamera peili mersui. Se, joo, se kans teki, mutta se ei niinku pesun jälkeen. Se joskus saattoi olla, että se teki sen, mutta se oli justiinsa, että pitikö se käyttää tätä rattaita ilmassa vai? Ja laskea ja kuitata sitten napilla, niin se lähti. Ja käyttää, ei vaan käyttää sammuksissa. Ja ne on näitä. Mä lupasin pakkasin ja päiväs aikaa, niin nyt saavi tuota rauhassa ajella kyllä jänkiä tyhjäksi. Ei tarvi kytätä niitä hashtag aamupakkasia vielä, vaan sehän saattaa kelien seuraavalle viikolle jo muuttua sitten. Keli taas ihan äppäin. Aura-aato, se aamulla tuli vastaan minua tuolla, niin. Käynyt Pajalassa mutkani tuolta noista viittojen kohdalta, missä se on tuo täys lumivalli, niin Aura nykässy aina jonkun pallo irti tuolta penkasta, niin melekosia lumikokkareita on pyörähtänyt tuohon tielle, että on pitänyt ihan keskitielle asti mennä, kun saapi väistettyä. Semmoinen. No, täällä alkaa kyselemään tuossa. Ketä siellä, onko siellä kettä tullut? Lanssissa onko ne menossa kettä? Nää palataan latinkkiin tätä kameraa, kun näkyy olevan virrat vähissä. Joo. Oi. Keli on kyllä mitä mainio, herranen aika. Kymmenkunta astetta on pakkasta, vai ei tämä kyllä tunnu siltä, kun aurinko lämmittää sen verran. Niin. Passaa meikäläisenkin olla olemassa. Äkkiä alkaa tuosta lokasuojien päältä, niin lumeet muuttumaan vetiseksi. Joo. Pikku tukkeja. Tuliko se tuo vähän lähemmäs tuosta, kun nostin tuota huomioon. Pannaan tuonne toiselle lajille. Siinähän se on. Pikkusen saanut olla eessä päivä. No. Minnepäin mulla osoittaa tämä kamer. Yhden kuorman jo kävin tuossa viemässä, vaan siinä on ollut niin puhelinliikennettä ja tuossa pitkässä puhelimessa liikennettä. Eipä ole joutanut, että on ollut rääpyä kuvaa. Sehän sattui toiselta laijalta kiinni. Eli pirun pitkiä pikkutukkia. Kato, tuossa on kaikki tyvet sammu ja sitten on joku pesäpallomailla vielä sillä seassa.
Silviis. Se laita tuli niinku kerralla kuntoon, panna tuon toiseen reunaan vielä vähän. No. Ei se mene, kun se ottaa tuu tolopaloisen kiinni. No voi siitä vielä pari puuta, niin minä luulen, että sitten mahtaa olla aika hyvä. Ei kun vanhasta muistista. Eihän minä muistanut huoltohommilla niin tuota koukkurojektia ollenkaan. No. Pitää kokeilla, jos se muistas tänään tai huomenna tai yli huomenna. Tai perjantaina viimeistään. Ei ole nyt piittiössä kettä käymässä. Saas ottaa sieltä uusia koukkuloisia. Siitä sitä kuuluu taas vaikka minkälaisia ääniä. Pääsiäisen ajan on siinä lunta satanut ja sitten on aurinko välillä paistanut. Se on sulanut tuohon rungon päälle sitten tuo lumiini. Oli melkoista jyttyytystä aamulla, kun siirsin pankot eteenpäin. Meinasikin liukupalat pureskilla melko hyvin kiinni siihen jäätikkä. Ojo, läpä nouse kovin pystyksi. Pitääkö tuo ottaa taaempaa kiinni, niin se ei tuota keikkattu. Nyt ne on sillä, että ne... Tuota on vähän kauempaa. Oliko se vielä kättä saapaa? On se nyt. Tämä vähän taaimmas tuota, niin sehän saattais passata tuohon tuo kohdallinen. Noin ne hyvin. Siihen ne levii. Eilen alkoi rantakuntoon, olisiko tuo 2024 kesää, kun tuota on kellarissa ollut vuojento, tuo vähän toista vuotta jo tuo painonnostopenkki, minkä tilasin viime talvena silloin. Ei oo saanut aikaiseksi haalattua sitä sinne vintille, kun oli kellarissa niin pirun pölystä, että eihän siellä vähän aikaa oli, niin sehän alkoi niin yskittämään ja kurkku oli ruutikuiva, betonipölyä siellä niin mahoton.
Nää eilen vinttiin haalasi sitten se. Sen penkiin. Jospa tuota nyt tulis nosteltua enempi. Enempi tässä vähän tuota roppaliikuntaa, jonkunnäköistä liikuntaa. Meikäläinen on niin pirun laiska lähtemään kävelle. Se on jotenkin se kävely. Kävely on ollut aina semmoista myrkkyä. No. Oho, siinähän oli pitkiä tukkeja. Joo, niin eilettä tosiaan pikkupainolla siinä aloitin jo. Vähän niinkö testaamatta. En laittanut maksimia heti tankoon, niinkö se yleensä on tapana. Ihan vaan penkkipunnerustahin, niin mitä siinä oli? Mitkään ne oli ne pahat? Olikohan ne 30 plus tanko, 37 kiloa kahan se oli. 37,5 kiloa se taitaa tankon kanssa olla. Semmosella tuota aloitin. Aloitin tuota, niin ei sitä tarvinnutko ensimmäisen 20, kun oli punnertanut, niin melko lailla ohimolla tuntui hikikarpaloita. Näyttää on sitä melko heikossa kunnossa. Sitten tällä jalakaprässillä, vaan mikä se on, kun mennään siihen penkin päähän istumaan ja punnertaan niillä niin kuin näin. Mikään en tiedä, ne on meikäläiselle niin hebrean liikkeen nimet, niin tuota, sillä tein sitten 30 kilolla, niin montakohan minä niitä, en minä kyllä laske, olisiko tämä joku 30-40 liikettä ollut, niin ei kun kahta kauheammin alkoi hiki valumaan, minä ottan voi helvetti. Ei varmaan pahitteeksi oo tuota. Jos liikenne olisi vähän enemmän. Kolme kertaa kun minä tein sen samaa satsin, niin tuota pikku palauttelutauolla. Niin. Oli se heti eri, kyllä se voi sanoa, että heti se oli eri tuntoinen. Olo, kun tuota vähän pumppasin siinä. Onhan se nyt ollut sen tievossakin jo, että se virkistää kehoa, kun antaa vähän rääkkiä sopivasti. Vaan kun sitä on vaan niin laiska ja saamaton noiden liikuntahommien kanssa. Osittain ehkä johtuu sen, kun seuraa tuossa Instagramissa kaikkea, ketkä säännöllisesti kulkee salilla ja sitten kun ne laittaa niitä ruokapreppausvideoita ja kuvia sun muita, niin minä ajattelin, että no, pitääkö se tuokin homma tehdä tuommoiseksi, että siitä tehdään ydinfysiikkaa salihommasta. Se on vähän niin kuin syönyt mieltä, kun ei jaksa itse alkaa niihin tuota puntarilla alkaa kahtomaan, että mitä sitä laittaa suuhun. Se on semmoista. Joo, kun se mulla oli tosi, että helvetti, on niin kauhea homma purkaa se penkki, että en kehtaa alakka. Minä ajattelin, että käyn minä kahtomassa kuitenkin sitä. Se oli niin työläs kasata, kun ei ollut kunnon avaamia, enkä käynyt lähteä tallista hakemaan. Niillä, mitkä tuli siinä penkkipaketin matkassa, semmoset haarukka-avaamet, Kiina-ihmeet, niin
Minä ajattelin, että ei helvettiä. No se sitten minä menin kahtamaan sinne. No eihän se tarvinnut kuin 2 pulttia ottaa irti, niin se lähti se tanko, missä ne on ne. Se. Elikkä niin kuin penkkipunneruksessa, missä painat on niin siellä ylhäällä, niin ne tangot lähti irti, kun 2 pulttia löysäsi, niin sehän irtosi siitä penkkiosasta sitten. Mä ajattelin, että eipä tuokaan ollut taas iso homma. Vein tuota vinttiin tosiaan sinne rumpuhuoneeseen. Minä ajattelin, jospa sitä siinä tulisi enemmän nostettua puntteja. Salille lähteminen on semmoinen asia, että sinne en ihan tuota pikkukummassa on menossa. Otamme tuolta. Vähän saadaan alemmastut. Ei lähde pyörillä. Siinä mahtaa alkaa olla. Mutta kun ketingit yli minä autosta minä nostin. Pitkiä nämä purkumieskin sanoo tuossa. Ne on melko pitkiä nämä tukit ja sitten ihan tuosta takia nipussa tuossa taimantolopan kuppelta ottaa kiinni tuota, että se tuota nousee tasalle. Näyttä niin ne on, että ne on melko pitkiä tukkeja. Mitäpä se haittaa. Mitäpä se haittaa, joo. Nyt on mulla kiristä, minä taasin kiristäjät ahkoon. Menihän ne oikein no keti. Tuo on oikein. On kyllä makia keli. Aamulla oli niin kuiva. Oh.
Taasko sieltä on joku auto tulossa? Jatkuvasti joku. Äskettäin oli jo joku henkilöauto tuossa. Siirsin tuolta. No, taempaan. No siihen. Onko niillä joku... Se tuonne perälle tuli eri yhtiön tuot koneet hakkaamaan. Onko niillä joku kontrollihomma, pitääkö siihen olla henkilöstöä enempi, en tiedä. Näkyy se moto seisovan tuolla kääntöpaikalla. Siitähän sitä lähettiin. Otetaan vähän nyt. Pölylumia tuosta pois. Totke Rami oli näkyy konemiehellä autona. Ei se vissi kovin huonoa hommaa oo koneen hommatkaan. Tuolla ne oli kans tuolla etelässä, minä muista. Siellä mikä se on se, mikä tekee vaatteita, se merkki Hollalla. Haglöfs. Ja siinä se Haglöfsin kyllä yläpuolella ajoin tuota Stora Enson puita silloin. Oliko se 17 kesää vai mikä kesä se oli? Siellä kansi, siellä oli oikein Amerikan porukka. Niillä oli Tiger Catin tota, motoketjut oli ja 3,5 tonnia se Totke Ramit oli tuota tuurinvaihtoaattona siellä. Oho. En minä nyt karttaa tarvi auki, kun sammuppa karttaa ne niin tuosta. No, miksi sieltä on kartta aukaisee vaikka? Tuosta. No nyt se onks. Annanpa siitä. Noin ja tästä menee, tästä ei mene kuin mitä tästä menee, 20 minuuttia. No 10:55. Noin. Joo, niin tosiaan ajoivat pojat Totkerran meillä. Se oli melko räähäkkään kuulosta touhua. Osalla oli vielä vähän tuunattu, että oli suoraa putkea. Kauheita semmosia hormeja oli. En tiedä, ajanneko enää nykypolttoaineen hinnalle. Semmoisia, kun tällä hisselekosilla niin ovat jo amarokkeja ja tuommoisia, niin muuttaneet, vaihtaneet kädeihin. Vähän pienempi ruokasi. Se jos se oli 2017 kesällä, niin. Sehän melkein pian seuraavassa kuvakollaasissa saattaa näkyä niiltä Savotolta kuvia. Ne oli kyllä mahtavan kuuloisia vehkeitä, ne Tiger Catit. En tiedä, oliko niistä äänenvaimentajat otettu pois, vaan mikä on. Jumalauta sitä meteliäkö. Niin. Ja se oli vielä tämmönen päätehakkuuporukka, että ne oli tuota...
Ne oli oikeesti isoja koneet. No enää vähän uhkuta tämä suu. Lukkoloiset päälle. Millä minä äsken menin kuutosella? Pitääkö pannaan kaikki lukot päälle, kun eihän mulla ollut tuota. Tuossa on tuo käännös sen tuntun, että siinä ei kestä semmoista äkkikäännöstä tehdä. Ei varmaan tönkkilukko päällä se saattaa alkaa tuota lyömään tyhjää, kun se vähän keventää. Saattaa se senkin tehdä tönkkilukko päällä joskus. On vissiin tuuli juoksuttanut aika paljon lunta. Ei tällä nyt pinojen päälle on niin hirveästi tarttunut, kun se on tuulen kanssa pyöritti pyhää aikaa. Kauhea tuuli koko pyhää aikaa. Kun kahtoo näitä karreita tuossa tienlaijalla, niin siinä on ollut melko voimakkaasti lunta tässä tiellä paikalla. Tuli sitä se 15 senttiä varmaan tuo minun pihalle tarttu, kun se Sehän Audissa pohjapanssari piirti melko komiasti rantua pihalle. Joo, minä eilen tosiaan laitoin sen palakintopuseron menemään. Se on niin pirun iso ja painava. Se oli 730 grammaa oli se paketti, niin sehän oli melko tyyris oli se postimaksu sille. Mä minä en tiedä, johtuuko se siitä paketin koosta, että mä oon painostava, mistä se on. Se oli kyllä niin kallista hinnoita, kyllä se nousee niin älyttömiin hintoihin tuo paijan hinta, että No kahtoopa. Tää vielä räknät, en muista niin puserrotta hintaa, mutta se menee 60 pintaan, taitaa mennä tuota kaikkinees. Tai jos joku on kiinnostunut ostamaan niitä huppareita, niin laittakaa sähköpostiin. Eli tupehonttas@gmail.com saatavilla nytten. Alkaa se teepaita kausi alkaa olla nytten käsillä, niin alkaa se teepaita homma. Se on helpompi, kun niitähän pystyy melkein kirjekuoressa lähettämään. Se on aina halavempi, kun sä saat kirjepostina menemään. Lähinnä sen takia kiinnostaisi vaan se pienempään pakettiin saada tuohon. Minä sitä yritin sommitella, vaan ei se mahtunut mihinkään niihin, mitä oli tarjolla postissa. Se huppari, niin ei yksikään ollut semmonen. Sitten otin semmosen, mihin se varmasti mahtuu. Niin. Saas tosiaan sen kulupuolen mahdollisimman pieneksi, että raskii ihmiset ostaa. Mutta minä luulen, että 60 euroa hujakolla taattaa se huppari olla postitettuna. Ja jos joku tosiaan haluaa niitä huppareita tilata, niin laittakaa sinne sähköpostiin tupehonttas@gmail.com. Niin Elikkä jos joku haluaa tilata niitä, niin pannaan nyt kaikki pähkinänkuoret. Elikkä nimi,
osoite, puhelinnumero ja sitten jos on lähellä joku posti, niin kun se kysyy, että heillettää se tytteli siinä postissa, että mikä on niin lähin noutopaikka, niin minä en tiedä, mutta se meni nyt sinne paikkakunnalle kuitenkin. Niin sen takia puhelinnumero, että se tulee viestillä se ilmoitus, niin ei tarvitse sitä paperilappua odottaa, niin se on sitä nopeammin ihan se on perillä, kun tämä on haettavissa, kun ei tarvitse odotella sitä paperista noutoilmoitusta. Mitään muuta tietoja ei tarvitse lähettää, ei tarvitse henkilötietoja eikä sen, tai henkilöturvatunnuksia sun muita. Ja puhelinnumerot sun muut, niin niitä en tallentele mihinkään omiin laitteisiin. Enkä. Että niitä ei vahinkossakaan pääse minnekään väärin käsiin. Ne pysyy, tiedot kyllä pysyy salassa, jos vaan Gmailissa pystyy tietoturvat kunnossa, niin että siltä ei kukaan varastele niitä. Minä en ainakaan niitä levittele. Ja miksipä minä levittelisin niitä. Semmonen, niin pitää nyt tosiaan pääsin sinne, olin pari kertaa aloista, vaan ei minä, että ei kyllä pitää nyt huilata vähän aikaa, että jaksanut alakasta teepaitaa suunnittelemaan, mun pitää nyt yrittää saada tehtyä sen. Ensinnäkin se, että saapi tilattua itselle ne koekappaleet niistä paijoista, että minkälaisia ne on että ei summa mutikassa Niin sitten jos ne on miellyttää itteä ja muita, niin sitten alkaa ne tilaukset ottamaan vastaan niistä. Semmosta meininkiä. Oho, kun mennään joutavaa pyörähdellä. Alkaa aurinko kiilottamaan noita risteyksiä. No joo. Minäpä menen tuohon sahalle, niin kassellaan. Joo, mennäpä vähän sanda. Alkaa olla vähissä meillä hiekka. Jospa se menis vielä jonkun viikon. Oho. Mennäpä tuo kansi tuolta. Se jäätynyt tänne, katto vuotanut tuosta, niin se on tippunut tuohon vesi. Noi. Vähän yli puolen väli, sillä oli entisiä jo. Ei ikinä tiedä, minkälainen keli se tulee. Ollaan kuitenkin jottain matkassa. Kansi ravolla. Kumpa se tällä puolella ennestään?
tullut katsottua, kun aika sinua kanneet. Joo. No. Hietot alkaa loppumaan jo. Kaato on tämmönen tuo nosturin virta vieläpä. Missä se on nappi? Tuolta. Tuolta. Tietää varmasti, että siellä on virrat, kun pitää lähteä. Vai paastoa lähteä. Oho. Menikö se läpi tuosta roskille? Nää lähtee palaa sinne. Tää lähi okei. Oikea rösehtys. Joo, niin mullahan on tosiaan tervolankurma päällä. Eli otin tuota yläilimmosta. Oho, palluun kuorman. Miten nää tänne immahata? Tarttu tänne, vaikka näin yhden kerran eilen ne puut. Vaikka et niitä on. Vesi ne oli ihan paastaa sen aarinkin, mutta ei se vesi lentänyt kuitenkin. Miten se tarttukin tuommoinen? Rupesin eilen. Tää nyt vähän niinku unohtui kyllä hallin pihalle tullessa. Jäijen puottaminen, kun mulla oli aika viimeisiä korallisia, nostin tukkia kyytiin. Alako kastelemaan tuota puomin päästä öljyllä. Hihtänsä tuo nosturi. Tuli yksi letku pyörähtänyt auki. Joko minä löin toiselta puolelle ratta. Melko nasakka on kelit. Pitäis 17 asti. No. Juu. Huonokuntoiselle ja laiskalle miehelle sopiva aamu. Tuossa ei ole kuin sinua. Kumiläppi. No, tässä on kyllä niin komiat maa, tuossa on niin komea maisema, aina tulee semmoinen siluetti tuohon taivaan rantaan, kun
tuota. Kesällä, kun se tuo aurinko, kun se paistaa mollottaa läpi yön, niin se on komian näköinen tästä vaaran päältä, kun kahtoo, kun se näkyy tuota se pallukka tuolla taivaan rannassa. Taivas on aivan tulipunainen. Ne on jotain niin ihan käsittämättömää se värimaailma. Sattuiko aamulla tänä aamuna lusikkavirhe kahvikeittimen kanssa? Otetaan mun päästä irti tuo kamera, niin katsotaan saanko me tuota. Saanko me minkäänlaista kuvaa siitä? Päästetään meidän rullailemaan, kun se on myötästä tuossa. Oho, nyt se alkaa itseänsä peilaamaan. Siinä on tuota yksi asia, miksi ihmiset tänne tulevat tuota lomailemaan ja ihmettelemään muoliman menno. Näytti tässä se on se hyppy, missä se tuo. Kyllä varmaan se viime keväinen tulvani jotta teki. Ei se minun mielestä tuommoinen hyppy siinä ei ole ollut tuossa rummulla. Saa nähdä, että kun se, minkälainen tulva se tulee nyt. En ole tulva ennusteta kahta. Eilen illalla olisi kyllä pitänyt kuunnella, kun minä kuuntelin Yle Lappia silloin päivällä. Niin siellähän oli kello 18, kun se oli luontoillassa, niin hydrologeja ja mitä siellä oli kaikkea haistattelussa. Tuluva ilta oli. No tässä niin näin vähän höllää vähän vauhtia. Siinä on tuossa niin Lions Clubien vene, se on narulla vejetty tuonne siltapilarin kiinni tuon vene, niin se pystyy arpoja ostamaan. Ja pitää arvata niinkö jäien lähtöaika, elikkä milloin se lähtee tuo juna vene. Veneen liikenteeseen, niin tota, se on niinkö se jäijen lähön virallinen merkki. Elikkä milloin se lähtee tuon veneen tuosta liikkeelle, niin päivämäärä ja kelloaika lyö. Niin siinä oli aika hyvät palakinnot muistaakseni. Minä en ole koskaan sitä arppaa ostanut, mutta niitä pystyy tuosta ruokakaupasta ostamaan. Siinä eilen aamuna Vantaalla sattui pikkuinen tragedia. Valtavaa on tämä maailmanmeno, että mihin tämä on menossa. 12-vuotiaat kouluammuskeluja tekee jo Suomessa. Ei voi käsittää tuommoista, että mikä se saa ihmismielen tulleet. En ala sen kummemmin spekuloimaan, vaan on se vaan käsittämätöntä, että mikä se on, joka tekee päässä sen tämä klikkeet. Valitettavia tapahtumiahan nuo on. Onhan niitä ennenkin sattunut, vaan niistä on niin paljon aikaa jo. On näitä puukkohommia vissiin ollut, mutta niinku ampumahommiahan on. Miten se on? Onko se Jokelassa vai missä se Seinäjoella, missä se oli se? Edellinen silloin. Onko se 15 vuotta sitten, miten se on? Parempihan niitä on, kun niitä ei tapahtuisi vaan. Onneksi on noin pitkä aikaväli ollut, ettei kuitenkaan joka vuosi. Se oli kyllä yllätys, että se tota
Sehän sanoo se... Ei, oliko se Seppo Kolehmainen, mikä on se poliisipäällikkö, niin... 3 kertaa viikossa, kun se oli, niin saavat kouluuhkausilmoituksia, niin tota... Koulun väkivaltauhkausilmoituksia, niin poliisin. Minä ajattelin, että meidän aikana, niin... Oliko edes semmoista sanaa olemassakaan sivistyssanakirjassa kuin kouluväkivalta? Vähän tuntuu. Nahisteltiinhan sille kyllä, mutta ei sitä tuota... Ihan noin äärimmäisyyksiin menty. Missähän kuosissa täällä on tiiva? Onko täältä jo hangattu tuota Polanteppoa? Rovaniemi 101. Tämä kyllä ei ollut yleensä on hyvässä kunnossa ollut tämä. Oho! Kato se heti lyö. Taas mennään, että saadaan puheenaihetta vaihelaatikosta, niin tuossa oli justiinsa automaatilla sievästi, ei ollut edes puoli kaasulla, niin se hilipasi tyhjä, niin se saman tien lyöpi isomman pykä. Se on heti, kun se lyö tyhjä, niin se lyö isomman pykä. Kato, 22 pomppasi pakka. Joko se alkoi Suomeen siviili ja Suomen verkkoon vaihtanut puhelin. Se kestää pidun niin pitkään, että tyhjä alkaa edes soittelemankaan. Tuossa alat manuaalisti laittamaan tuota verkkoa vaihtamaan, niin se ei vaiha sitä. Ei kirveelläkään, minä en tiedä. Osaa sanoa mukaan, että käyttää lentotilassa ja vähän aikaa ja sitten laittaa päälle, niin se vaihtaa. Ei ole varmaan 4,5 vuoden aikana niin kertaakaan onnistunut sillä keinolla. Tää mennä aina sinne matkapuhelinverkot ja sitten sieltä sen manuaali, kun valitsen verkko manuaalisti. Sitä täppiä näpätä, niin se tulee se lista sitten siihen niistä matkapuhelinverkosta, niin sieltä ottaa Telia.fi. Täällä on oikein mukava tämmönen jääkalla on tuolla reunassa, että se aina työntää keskemmälle tietotusta. Tuossa ei tiedä missä kohtaa aihe. Tuohon päälle aijaa, niin se tuntuu, että se tippuu oijaa. Sitten kun vähän yrität keskemmälle ottaa, niin se ampuu heti tuonne keskelle ja toiselle puolelle tietä. 23 astetta, hyi. Kyllähän minä, jos tämmönen pakkanen on Tervolassa, niin oottelen purkumies.